Kiva olla käymässä taas Kytäjällä, Jukka ja Antti. Niin lähdetään siitä liikenteeseen, että me ollaan kuitenkin aika monta vuotta jo tiedetty ja tunnettu ja ollaan oltu yhteistyössä. Niin miten alun perin niin päädyitte Ilonen Designin kanssa hommiin? Koska mun muisti ainakin pätki, että kumpi otti, oltiinko me ne aktiivinen vai olitteko te aktiivinen osapuoli? Muistaako Jukka? En tarkkaan muista, mun mielestä se lähti Kaitsun kanssa, kun me tavattiin, muista jossain tuolla lentokentän ravintolassa tai jossain tuossa Helsinki-Vantaalla, niin siellä mun mielestä se tuli puheeksi. Siitä on aikaa jo jokunen vuosi. Joo. Ja Kaitsulla viittaa Hulkkoseen. Oliko Antilla jotain taustaa Hulkkosen kanssa? No meillä on pikkasen ammatillista taustaa tuolta menneisyydestä ja sitten minäkään en muista kumpi on ollut sillä tavalla aloitteellinen, mutta varmaan niin kuin yhteisesti lähennytty siinä jossakin kohtaa, että tässä voisi olla semmoista yhteistä kontaktipintaa ja samainen muistikuva, että se on ollut varmaan jotakin korona-aikaa ja hyvin sulituissa olosuhteissa ja sitten ruvettu asiasta juttelemaan, että täällä voitaisiin ruveta pikkasen katsomaan kenttien perään, että mitä tehtäisiin. No, parikymmentä vuotta reilukin on mennyt Kytäjän taivalta tässä näin. Niin mistä lähti se niin kuin ensimmäinen nykäys silleen, että jotain on tehtävää ja onko se aika tehnyt tehtävänsä vai mikä oli se motivaatio lähteä niin kuin tekemään jotain parannusta? Se lähti varmaan, mä tulin 2019 ja silloinhan tää oli niin kuin aika heikossa hapessa ja ei ollut, greenit oli huonossa kunnossa ja muuta ja silloin 2020 tehtiin se greeniremontti ja silloin ruvettiin puhumaan siitä, mulla ei ole siis taustaa golfista, niin mä ymmärrän tästä kovin rajoitetusti. Lähdettiin vaan puhumaan sitä, että kun kentät täyttää 2 vuotta, niin siinä on niin kuin peruskorjaustarvetta väkisinkin. Ja sitten tuli tämä taikasana masterplan esiin siinä, että kun me tehdään erilaisia juttuja, niin siinä on pakko olla joku viitekehys, koska muuten käy niin, että siellä niin kuin Reiska Perä tekee 7 jotain ja sitten Henkka tekee 9 jotain, niin yhtäkkiä tavallaan se kentän luonne katoo sieltä. Ja just silleen, että meillä on selkeä viitekehys, joka niin kuin hyväksytetään hallituksessa ja sitten sitä me käytetään viitekehyksenä siinä, kun samalla kun me peruskorjataan, niin marginaalisilla kustannuksilla pystytään tekemään niin kuin pelillisiä parannuksia. Se oli oikeastaan se lähtökohta. Kyllä. Ja musta on tuntunut aina, että teillä on ollut aika hyvä synergia sitten niin kuin teidän välillä. Että ollaan puhuttu jotakuinkin samaa kieltä, ainakin teidän kanssa yhteistyö toiminut niin aukoutta. Niin onko kentällä jotain sellaista, mitä sä pystyt sanomaan, Antti, että se tarvi lähteä parantamaan nyt eikä huomenna? No joka päivähän tietenkin olisi, että tehtäisiin kentälle sellaisia asioita, että se on niin kuin sinä päivänä hyvä, mutta sitten myöskin niin kuin tulevina vuosina, että aika moni asia, mitä tehdään päivittäin, niin ne tehdään sillä ajatuksella, että kun tehdään näin tänään ja huomenna, niin vuoden päästä ollaan vähintäänkin samassa tilanteessa, mieluummin aina pikkasen paremmassa. Ja sitten niin kun molemmat kentät on erittäin hienoja, niin sitten tietyllä tavalla harmittaa, että jos se on joku semmoinen kohta, mitä ei pystytä pitämään semmoisella standardilla yllä, mitä ehkä haluttaisiin. Ja se on aika yleistä, ainakin omasta mielestä tuntuu, että aika tekee tehtävänsä, että myöskään golfkenttä, jos sillä elää ikuinen, että jonkinnäköistä remonttia siinä aina pitäisi tehdä. Ja että voi niitä tehdä vähän kerrallaan tai paljon kerrallaan, mutta vähän se sama, mitä tuossa Jukkakin sanoi, että on niin kuin sellainen, että kun jotain on sitten pientä tai isoa, niin se noudattelisi semmoista samaa kaavaa. Mutta niin kuin omasta puolestani varmaan se, että kaikki olisi niin kuin hyvällä standardilla, että se semmoinen sekä pelikokemus, että se miltä se kaikki näyttää, niin olisi niin kuin hyvässä linjassa. No, jos ajattelee nyt Southeastia, niin mitkä siellä on kentällä sellaiset isommat jutut, mitkä pitää käydä rastittamassa, että pistetään kuntoon, niin mitä on niin kuin kenttämestarin näkökulmasta se, että... Tylsästi varmaan rakenteet, että on paljon helpompi tehdä hyvää pelikenttää ja pelipintaa silloin, kun kenttä kastuu ja kuivuu halutusti. Siinä on varmaan sellainen, että ne on pelaajille usein tosi näkymättömiä, että vasta kun se on tosi pielessä, niin se alkaa näkymään. Että mieluummin laittaisi paikkoja kuntoon aina ennen kuin se rupeaa ulospäin näyttämään, että tässä ei ole kaikki kohdallaan. Mutta eikö me olla nyt siinä tilanteessa, että vaikka niin kuin sanottiin, että me ollaan oltu yhteistyössä aika kauan tässä jo useamman vuoden, niin nyt tulee sellaisia
vaiheita, mitkä tulee myös sitten käyttäjille, pelaajille ja osakkaille kaikille näkymään. Ja mitä kaikki on tapahtunut ennen tätä näin tuolla kentällä, jos puhutaan niistä näkymättömistä asioista? No semmosia, onko sitten näkyviä tai näkymättömiä, että varmaan millä ihan alkuun aloitettiin oli niinku näkymät ja puut. Et se, että mitä siellä on näkemisen arvosta jo nyt, mikä ei vaan jostakin syystä näy. Et ne on aika helppoja juttuja tehdä, että mitä olisi kiva nähdä, kun pelaa tuolla kierroksen. Sitten puut kasvaa hirveätä vauhtia. Nyt on tullut vähän sateisempi vuosi, niin katsoo, että kaikki puut on kasvanut hirveätä vauhtia verrattuna vaikka mitä edellisenä kesinä. Ja heti kun rupeaa tulemaan varjoja, niin heinä ei viihdy varjossa. Niin tavallaan alueet, ihan vaikka kaikki muu olisi kunnossa, mutta puut kasvaa ympärille, niin se saattaa vaikuttaa siihen, että ne ei kestä. Että lyöntipaikka ei vaikka palaudu, kun se tarpeeksi aurinkoa tai viheriö ei kuivu, niin siellä tulee kasvitauteja syksyllä, kun se on liian pitkään varjossa. Tämmöisiä niin kuin, no niitä tylsiä asioita, että puut voi olla ihan hienoja ja näyttäviä, mutta sitten, että jos se rupeaa liikaa vaikuttamaan siihen pelikenttään, niin sitten niitä otettaisiin pois. Se on ollut varmaan se ensimmäinen. Sitten on muita tylsiä juttuja. Kastelujärjestelmän päivitys, se on iso kasa infraa, että on vesiputkia ja sitten on ohjausjärjestelmä. Niin se, että tehdään muutoksia, että ensin on mahdollisuus tehdä sille ohjausjärjestelmälle jotakin tai sille kastelujärjestelmälle. Niin sekin on iso ponnistus, että tuossa on 200 hehtaaria maata, minne pitäisi rakentaa infraa, niin se on paljon. Ja nyt ollaan niin kuin siinä pisteessä, että voidaan ruveta vaikuttamaan sinne, minne se vesi kulkee nyt sitten niistä sprinklereistä, missä päästään loppujen lopuksi siihen, että miten sitä kenttää hoidetaan tai miltä se näyttää sitten pelaajille tai miltä se tuntuu. Että ihan jo pelkästään se, että mikä on jonkun pelialueen kosteusprosentti, niin pallo joko pomppaa tai ei, niin mitä lähemmäksi päästään hallittua tilannetta, niin sen parempi. Niin, että jos me halutaan sen pomppaamaan, niin se on mahdollista nyt niin kuin aiheuttaa se pomppu. Niin on mahdollista tehdä sellaiset muutokset, että me saadaan pallo pomppaamaan. Se on loistava tilanne sitten. Mutta nyt ollaan 2025 syksyssä ja tulee niin kuin se eka näkyvämpi vaihe tässä näin. Et tulee kunnon rysäys tuossa noin, niin päästäänkö me ensi kesänä sitten jo peleille näillä uusilla pinnoilla? Antti voi vastata siihen, mutta mä itse asiassa palaisin, jos sopii, niin pari askelta niin kuin taaksepäin. Vielä tavallaan sitä historiaa ja sitä, että miksi me on tähän lähdetty, niin ensinnäkin se, että tässä golfkentässä, kun tämäkin on molemmat yli 2000 vanhoja, niin aika lujaa pitää juosta, että pysyy edes paikallaan. Ja se aika monessa paikassa Suomessa ilmeisesti unohtuu, eli tavallaan niin kuin päästetään se pikkusen liukumaan koko ajan alaspäin, niin sieltä nouseminenhan on sitten sekä työlästä että kallista. Niin meillä on vähän sama analogia kuin lentokoneen korjauksessa, että harvemmin näkee, että korjataan pudonnutta lentokonetta, kun siinä ei hirveästi ole korjattavaa. Niin sen takia me pyritään niin kuin sillä tavalla, että me pysytään koko ajan niin kuin hyvässä formussa. Ja vuonna 2020 mä asetin meille semmoisen tavoitteen, että me kuulutaan jatkossa, tai itse asiassa 25 vuoteen mennessä, Pohjois-Euroopan parhaiden golfkeskusten joukkoon. Ja nyt jo tuossa muutaman rankingin perusteella me ollaan siellä. Ja tavallaan kaikki tämä niin kuin tähtää siihen, että me oikeasti pysytään siellä. Me ei missään tapauksessa kilpailla Suomen mestaruudesta, vaan Euroopan mestaruudesta. Ja se on mindsetti mielessä aivan eri maailma. Ja sen takia me näitä juttuja niin kuin tehdään ja nimenomaan katsotaan koko ajan niin 3-5 vuotta eteenpäin. No joo. Ja tämähän oli se lähtökohta, mitä niin kuin meidänkin välissä oli sitä keskustelua, että mitä lähdetään tekemään, mitä te lähdette tavoittelemaan, mikä se, niin kuin se design briefi oli siinä alussa. Niin se on niin kuin, sehän oli se asia, mikä meitä houkutti eniten, että teillä on niin kuin itse asiassa asetettu rima tohon, eikä siihen, mitä sä mainitsit äsken, että Suomen mestaruustaso ei ehkä välttämättä riitä. Ja sitten muistaa sen, että me ei tehdä tätä niin kuin kilpapelaajille, vaan tämä on kuitenkin osakkaiden ja muun tyyppisten klubituuppareiden paikka. Kyllä. Nimenomaan, että se primääri juttu on se klubipelaajan niin kuin tarve. Joo, ja sitten se pelikokemus on sillä tasolla, että siitä että tullaan sitten niin kuin palataan uudestaan ja uudestaan. Joo, ja tämä liittyy sitten laajemmin siihen asiakaskokemukseen, joka on siis parkkipaikalle ja tavallaan siinä välissä. Kaikki pitää olla, että jos sä maksat 150 tuossa tiskillä, niin missään kohtaa sua ei harmita, että sä maksoit. Vaan sen jälkeen, kun sä lähdet himaan, niin sä mietit, milloin sä tulet uudestaan. Ja kaikki tämä niin kuin tukee sitä. Loistavaa. No, mutta äsken liippasin vähän sitä, että nyt ollaan 2025 ja tehdään näkyviä muutoksia tuolla kentällä jonkun verran tähän syksyyn. Niin
millä aikataululla ollaan pelikunnossa ja millä aikataululla tehdään jotain lisää? No, kaikki työt tehdään sillä tavalla, että me saataisiin nyt remontin alla olevat alueet viimeisteltyä tässä syksyn aikana, jolloin tarkoittaa, että ne näyttää jo niin kuin valmiilta keväällä. Et tietenkin aina on sellaisia alueita, missä joudutaan pikkasen korjaamaan ja niin kuin keväälläkin tulee töitä, mutta isossa kuvassa niin tavallaan paikat on valmiina heti keväästä. Hyvä. Ja tarkoitus on päästä avaamaan jotakuinkin normaali aikataulussa ja sitten ensi vuosi mennään jo niin kuin uusilla muutoksilla ja paikat on pelissä todennäköisesti hyvin aikaisesta kaudesta lähtien tai alkukaudesta lähtien. Mutta kyllä se ottaa sen niin kuin muutaman vuoden, että yhdistetään vanhaa ja uutta, niin siellä on jonkinnäköinen saumahan siellä on. Että se todennäköisesti se on enemmän visuaalinen kuin mihinkään muuhun vaikuttava. Että se varmaan ottaa jonkun vuoden, että se sinne asettuu. Totta kai, kaikki mutta uusi. käytännössä alusta lähtien pelataan uusille hiekkaisteille uusilta lyöntipaikoilta lähes alusta alkaen. Ja siitä saa sen niin kuin uuden kokemuksen jo heti tuossa tavalla niin kuin uskaltaa sanoa, että kesäkuussa jossakin kohtaa niin ollaan jo erittäin hyvässä mallissa. Että voi, niin kuin suomalaisen golfkesän, kun se alkaa, niin sitten siinä Niin, kohtaa. ja te pääsitte nyt aloittaa ihan ajoissa. Tämä oli niin kuin loistava juttu, että ei ollut sellaista, ei tullut mitään viivästystä, vaan heti syyskuun alusta niin päästiin hommiin, eikä vaan? Joo, ja se on myös semmoinen, että kun pääsee tekemään vähän paremmassa kelissä, niin silloin mun mielestä rahalle saa parempaa vastinetta, kun niitä yllätyksiä ainakin odotusarvoisesti tulee vähemmän. Että kun tulee se keliriski mukaan, niin siellä tulee aina semmoinen mahdollisuus, että toki asiaa ei pystytä vaikka syksyllä tekemäänkään valmiiksi tai voi olla pakkasta tai mitä ikinäkään, niin mitä paras olisi tehdä silloin, kun keli on hyvä, että kesällähän olisi hyvä tehdä. Niin, no ei me voida käyttää sitä ensi kesää tuohon tekemiseen kokonaan. Ei tarvitse koko kesää Mutta käyttää. jos on vähän osissa tuossa noin, niin se on varmasti paras tapa kytä ja golfille tällä hetkellä. Mä kiitän tästä rupatteluhetkestä. Kiitoksia pojat. Kiitos. Kiitos.